Tehty kaupallisessa yhteistyössä Tradesoftin kanssa. Onko mä ollut henkilökohtaisesti tyytyväinen tähän Tradesoftilta testiin saamani suojajärjestelmään? Hyvä kysymys. Käydäänpä ensin nämä osat läpi yksitellen plussien ja miinusten osalta. Aloitetaan tästä Blade Carrierista. Tämä Blade Carrier kulkee nimellä TPC, joka tulee ymmärtääkseni sanoista Templars Blade Carrier. Plussien osalta niitä on mun mielestä hyvä perus Blade Carrier. Tämä on varsin simppeli, yksinkertainen, tyylikäs design ja kaikin puolen ihan perusvekoti. Tästä löytyy placard-kiinnitys, mikä on varsin kätevä. Eli tähän on nopea ja helppo vaihtaa eri taskukokoonpanoja. Lisäksi nämä plakardikiinnikkeet on vaihdettavissa, että jos tykkää vaikka G-hookista, niin ne saa tuohon suoraan kiinni. Plussa ei hypalon olkaviilekkeitä. Hypalon viilekkeet, niin ne tuppaa venymään käytössä ja lopulta sitten repeämään. Ja kun nämä on sitten ihan Cordura plus Foxdura kangasta, niin tää kestää, ei veny eikä repee. Takana on mahdollista käyttää selkäpaneelia, joita pystyy vaihtelemaan. Niitä löytyy Templarilta. Lisäksi läpiviennit sivuilla, eessä ja takana. Saa radioantennin kiinni tai sitten vedettyä vaikka PTT-johdot. Yksi miinus, niin nämä levytaskut on avoimia, niin se tarkoittaa sitä, että jos sä rymyät tuolla, niin tänne on mahdollista kerätä käpyjä, kiviä ja vaikka oravia mukaan. Vedenpoistoaukkoa täällä ei ole erikseen, mutta se kyllä pääsee tätä reunoista sitten valumaan läpi pahimmat hiekat ja moskat. Eli levyt ei ole sinänsä varsin suojattuja, mutta säännöllisellä huollolla niin kyllä pelittää ihan varmasti. Kammerbandit plussia, yksinkertainen kiinnitys takavelcrolla ja etukappale kiinnittyy myös levypussiin velcrolla. Eli käy useampiin eri markkinoilta löytyviin Blade Carriereihin, eli on yhteensopiva myös muiden kuin Templars Gearin omien tuotteiden kanssa. Eli plussaa yhteensopivuus eri järjestelmien kanssa. Eli pituuden säätö on helppoa vyötärön ympäryksen mukaan. Sen kun tältä takavelcrosta säädät sen itsellesi sopivan leveyden. Sen lisäksi täällä on tää joustoalue, mikä sitten mahdollistaa tuolle liiville pikkasen venyvyyttä esim. Hengityksen mukana tai vaihtelevan vaatetuksen kanssa. Syö ballistisia mattoja, eli tänne menee sisälle eri valmistajien pehmeät ballistiset matot. Miinus, ei voi laittaa kovia kylkilevyjä. Plussaa, palsmatriisi, eli sivuille on mahdollista kiinnittää taskuja. Plussa kautta miinus, rock-kiinnike. Rock-kiinnike on nopea ja helppo käyttää, mutta miinusta siksi, että se ei ole tubes-kiinnike. Seuraavaksi ballistinen vatsa ja nivussuoja. Simppeli, toimiva design, velcro-kiinnitys, käy yhteen monien eri markkinoilta löytyvien taisteluliiven ja Blade Carrierin kanssa. Pals-kiinnike, että tähän saa taskuja, esim. EA-taskua tai TQ:ta, granaattitaskuja, mitä haluaa. Kiva, että on palssi, mutta voisi mun mielestä olla myös alasasti. Ballistiset olkavarsisuojat, jälleen yksinkertainen, simppeli design, mutta myös vähän omalaatuinen muotoilu. Eli tulee mieleen joku Ritarin olkaharniska. Hyvää, pikalukot, liivin pukeminen ja riisuminen on helpompaa. Plussaa halkasia säätö. Tätä saa kiristettyä tai löysettyä hauiksen olkapään koon mukaan, mutta samaan aikaan täytyy miinuksena sanoa heti se, että myös tällä tiukimmalla säädöllä niin tää on jo aika iso. Muuta hyvää. Velcro-kiinnityksen takia tää on yhteensopiva myös monien muiden järjestelmien kanssa. Sopii esimerkiksi First Pair Strandhawk Blade Carrierin kiinni, jos haluaa. Ja sitten vielä viimeinen plussa, velcro-pintaa löytyy, eli tähän saa tarvittavat merkit kiinni. Selkeä miinus, niin tässä ei ole pituuden säätöä. Eli tää on aina samassa pituudessa suhteessa tuohon liiviin, eli tätä ei pysty tiputtaa alemmas tai nostaa ylemmäs. Sitten vielä ballistinen kauluri ja hartiasuojasetti. Aloitetaan hartiasuojista, eli ne löytyy tältä sivuilta, mikä on yhteydessä tähän niskasuojaan. Tässä ei valittamista, tosi simppeli design ja helppo kiinnittää liiviin. Ajaa asiansa, toimii. Sama syssy niskasuoja, tääkin varsin simppeli, toimiva ratkaisu, ei sen suhteen valittamista. Miinuksena suojamaton tunkeminen tänne niskasuojaan, niin oli kyllä kunnon pain in the ass. Varmaan puoli tuntia tappelin, että sain tän suojamaton tänne sisälle. Kaulasuoja, tääkin hyvin simppeli, pikalukkokiinnitys sivulta plussaa, mutta samaan aikaan miinuksena tuntuu, että tää pikalukko on pikkasen vaikeassa paikassa. En tiedä, löytyisikö siihen parempi ratkaisu. Plussaa tätä kaulasuojan koko voi säätää, eli tuleeko se kuinka ylhäältä kiinni vai kuinka alhaalta, esim. Vaatetuksen tai kropan mittasuhteiden mukaan. Miinuksena täytyy sanoa, että tämä kaulasuojan etupuolen kiinnitys, niin tää on vähän erikoinen. Mä en tänäkään päivänä tiedä, että miten tätä tarkalleen on suunniteltu käytettävän. Tämän kaulasuojan etukiinnityksen pystyy pudottaa tältä palslenkeistä sisään, mutta koska tässä on tämmönen velcro-pinta, niin se menee todella kankeasti tonne. Lisäksi tässä on selkeästi tämmönen, tää on kovitettu, niin sen pitäisi helpottaa tätä työntämistä tonne sisään, mutta se on silti yllättävän vaikeeta. Toinen vaihtoehto on kiinnittää tää kaulasuoja pelkästään tuohon velcrolla. Lisäksi plussaa tästä kaulaniska-hartiasuojakokonaisuudesta. Myös tää on yhteensopiva muiden markkinoilta löytyvien järjestelmien kanssa. Sitten vielä viimeisenä vyökokonaisuus.
plussia, D-lenkit. Näihin saa henkselit kiinni, monenlaiset henkselit. Eli tää on hyvä jämäkkä ratkaisu. Siitä tykkään, että tässä on ballistisen suojamaton käyttömahdollisuus. Eli täällä on nytkin sisällä toi 3A suojamatto PGDltä. Eli saa ballistista lisäsuojaa halutessaan. Tässä sisällä on irrotettava kovike. Eli jos kantaa paljon painoa ja haluaa, että tää vyö on jäykkä, niin sillä on semmonen kovike, että tää vyö pysyy vielä paremmin muodossa. Nyt mulla ei ole koviketta kiinni, sen saa vedettyä tuolta irti. Koska mulla on täällä sisässä pehmuste plus toi suojamatto, niin mä oon kokenut, että tätä koviketta ei todellakaan tarvitse. Mistä muusta tykkään, niin täällä on tämmöiset slotit, eli tätä vyön läpivientiä pystyy säätämään, eli tähän saa helposti pistoolikotelon kiinni suoraan tähän sisävyöhön, eikä tarvii pistoolikoteloa sitten kiinnittää jollain kiinnikkeellä. Sitten tää on samalla plussa, mutta myös miinus. Tässä ei tule mukana sisävyötä, eli sun täytyy ostaa tähän erillinen sisävyö. Se on siinä mielessä kiva, että sä pystyt käyttämään tässä semmoista sisävyötä, kun sä haluat, mutta se on myös siinä mielessä huono, että sun täytyy ostaa tähän erillinen sisävyö. Sitten toinen plussa kautta miinus, niin tää vyöhän on todella leveä. Eli se mahdollistaa sen, että tähän saa ballistisen insertin ja se jakaa painoa hyvin, mutta siinä on sitten se ongelma, että jos on yhtään lyhempi kaveri tai yläkroppa on lyhyt, niin tää vyö alkaa todella helposti painamaan sitten vaikka Blade Carrierin tai taisteluliivin kanssa. Eli toisten vartaloille sopii leveä vyö ja toisten ei sitten ollenkaan. Ja vielä leveyteen liittyen joillekin miinus, niin tää on todella raskas, mutta se myös mahdollistaa raskaampien kuormien kantamisen. Eli jos haluat nopeata pistoolivyötä, niin tää ei sovellu siihen. Jes, eli nyt on käyty noi osat läpi yksitellen ja sitten vielä yleisesti muutama havainto. Eli kaikissa näissä osissa on tämmönen mestausta, mikä pyrkii parantamaan ilmankiertoa ja tätä kautta vähentää hikoilua ja rasituspisteitä. Mun mielestä se toimii varsin hyvin, eikä siitä ole sille isompaa valittamista. Yleisesti laadusta täytyy sanoa sen verran, että mulla on ollut käytössä näitä Templar-Scarin tuotteita yli 8 vuoden ajan, ja mulla on sinä aikana hajonnut 1 lipastasku. Mitään muuta ongelmia mulla ei ole ollut Templarin tuotteiden kanssa, eli mä oon ollut varsin tyytyväinen. Jonkun verran on kuullut, että jotain vöitä on hajonnut käytössä aika helposti, mutta itse en ole törmännyt vastaavaa. Laserleikkaus, koska nämä kaikki tuotteet on laserleikattuja, niin se tarkoittaa sitä, että nämä osat on hyvin kevyitä ja suhteessa paljon kevyempiä kuin perinteinen nailon tuote, mutta siinä tulee myös sitten niin kuin trade-offina se, että laserleikkaus ei ole ikinä niin kestävää kuin tommonen ommeltu Cordura nailoni. Eli tää on jälleen tasapainottelua paino versus kestävyys välillä. Sitten vielä lopussa ajatus hinnasta. Nämä Templar-Scarin M05-kuvioiset kangasosat, niin nämä on varsin edullisia ja markkinoilta ei oikeastaan löydy paremman hintaisia vaihtoehtoja. Mutta sitten taas mikä näissä maksaa, niin noi PGDn ballistiset insertit, eli noi PGDn ballistiset insertit matot, niin ne on hieman hintavampia kuin jotkut markkinoilta löytyvät ratkaisut. Esim. Jos ostat Sioen Restax-sarjaa, niin siellä on ne ballistiset insertit loppupeleissä halvempia kuin nämä PGD-vastaavat. Tässä oli mun plussat ja miinukset näistä M05-kuvioisen suojajärjestelmän osista. Kaiken kaikkiaan mä sanoisin, että olen varsin tyytyväinen tähän järjestelmään. Mä aion jatkaa tämän järjestelmän käyttämistä myös jatkossa. En ole myymässä heti pois. Näistä varmaan suosikki, jos täytyy sanoa, niin on tää Templar-Scarin TPC Blade Carrier. Ja sen kaveriksi tietty ballistiset kummerbundit ja näin. Ja korostan vielä loppuun, että tämä järjestelmä on varsin modulaarinen. Se on hyvä, että sä voit ostaa tästä osia mitä haluat. Tai voit ostaa vaikka Templarilta nämä olkapääsuojat ja pistää ne jonkun toisen valmistajan Blade Carrieriin tai vaikka tämän edullisen munaläpään ja pistää sen sitten toiseen taisteluliiviin. Jos sulla tulee näistä mistään tuotteesta jotain kysyttävää, niin kommentoi alle tai pistä YVtä. Mielelläni vastailin kysymyksiin. Kiitos Tradesoftille vielä näistä tuotteista ja kiitos kun jaksoit katsoa videon tähän saakka. Me näemme ensi projektin parissa. Kiitos, hei!